Jep. Tässä videossa mä pelaan yhden tyypin kanssa. Tuntemattoman kaa. Tää on aika hyvä pelaa. Tää tyyppi. Ja säkin oot aivan ok. Mutta... Mä kuvaan tän videon ja sitten tää video loppuu. No niin. Mä kuvaan niin paljon. Mulla on tää nurkassa vaan piilossa kaikkea. No se on aika hyvässä kyllä piilossa. Kato kuinka hyvässä piilossa mä oon. No tää tyyppi ohjaa tätä. Mennäänkö tonne? Ja tuolla on yksi hyvä arkku, se menee sinille. Jos tässä videossa jotkut ei tiedä tätä paikkaa, niin nyt ne tulee tietää. Tuossa on laissa paikka. Ja tää tosiaan tässä ei ole laitettu tätä mitään kohtia, koska mulla bukaa kai juttu, millä mä kuvaan tää pelaa tätä videoa. Mä en nyt kyllä pääse yhtään sinne paikkaan. No kyllä tunnelistakin pääsee. Tosta. Tästäkin. Onko tässä arkku? Voit ottaa se arkku just tossa. En mä tiedä mistä se on. No tuu mennään. Mä oon palannut. No nyt tuu mennään. Nyt tänne. Ota sä toi. Tuu sä ottaa tää. Ota sä. Otatkin tää. Minkä sait? Bombat assault. Häh? Ai niin sinä? Mä sanoin ihan sauna, että se sattuu. Mullakin on toi. Mutta. Ai jumala. Hyvä. Olitko säätä? Okei. Mä tarviin... Koittaa ottaa tästä paikkaa nyt. Miksi mä käytin justiin se mun rapsaa? Mutta kaikilla tyypeillä tulee olemaan varmaan täysin. Mä katon täällä ylhäällä, mitä mä tarvisin haulikin. Toivottavasti mä en kuole. Ei, nyt mä hommin. Ai, sitä on tapahtunut, mä kuolen melkein. Niin, täällä on. No niin, nyt tulee kuka? Ai sää. Mäkin. Hyökätään heti. Eiku ei hyökätä. Mulla on hyviä kavereita. Mulla on vaan yksi ase. Mulla on pumppu. Haluatko? Kyllä mä voin ottaa. Kiitos. Voit voittaa ilmakin pumppua. Tuo on tyyppi. 2. Tuolla on ne paikalla. Näillä on varmaan hyviä aseita. Täällä on tää sunnomaki. Ja täällä on autotyyppi. Haulikko. Unelma. Sulla ei oo mitään haulikkoa, se on vähän hieno. Mulla on haulikko. Mä justiinsa löysin harmaa haulikko. Jäi. Yksi jäi. Täällä on vielä yksi. Mä en kyllä tiedä mitä mä Täällä on yksi autossa. Autossa on yksi. Rikohan sen auton. Riko. En mä saa. Joo, mä rikoin sen. Meni tänne. Tapas. Mä nyt tässä. Ei, se meni takaisin. Menikö sinne takas? Ei, se tulee sinne.
Tai ylös. Ei, se meni taas vessaan. Se menee koko ajan vessaan. Ja takaisin. Eikö missä se on? Se menee tuon alhaalle, se meni tonne alas. Mä otan täällä. Missään sen mukaan. No niin, missä on? Siellä se kaveri. Tai nyt kun se menee vessaan. Joo, se ei kyllä mennyt vessaan, mutta se tulee menee. Mä näen sen. Vitsi. Mulla ei ole enää ammoja. Se kuoli. Ai kuole. Joo, se kuoli paalle. Joo, mennään luuttaan noi tyypit. Mennään. Täällä on yksi. No en mä oo. Tule ylös! Tyyppi tulee ylös! Yksi tyyppi tulee ylös! Tapaan sen, ehkä. Ei, miten missä se? Se meni tonne. Tuttuloon. Noniin. Missä? Meni venttiin. Meni sen. Yksi tyyppi meni siihen mikä vessa. Tyyppi meni vessaan joku tyyppi. Okei, varmaan tulee aika iso paska. Kuuli. Mä ainakin kuulen, että joku meni. Oota, mä haistan vähän haisekseen. Okei, se Kohteeksi tuli kuulit joku tyyppi. pas koko ajan. Ihan marrakis, Hyvin. tajunnut. Ei nyt mä jossain katolla hypättiin. Tyyppi tällä määrä. Lovitaan autoja. Pizza! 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 Yeah! Yeah boy. Mikä tää on? Tyyppi. Mä sain tänne. Minkä mä sain? No mikä tää on? Joo. Ei tää ammoja. Seuraava tulee mulle. Ei, Jos on täällä päin, se on täällä päin. Tuo on hikinen pelaaja, tää on hikinen. Tää tyyppi on hikinen pelaaja. Ei mennä puskeen. Mä kuolen paljon. Ei sitä tuli paljon. Tää on varmaan jo ihan hemo pitkä tää video, kun tää bukaa, kun että tää ei pysty leikkaamaan. Hei, tuolla tyyppi. Näytäpä. Missä? Ilonkin, 2! Okei. 3! Yes! 4! Tuolla on 4, täällä on 4. Yksi jäi. Ei, mitä täällä tapahtuu? Mä ammun tuolla. 2, yksi jäi. Mulla on yksi Siis 2. tappo. Mä kuolen. Mulla ei oo panoksia, mulla on joku vitsi sinko. Mä ammun niitä pistoolilla. Okei, mä tapoin. Eiku en tappanut. Mitä tähän tapahtuu? Mä en edes tiedä, mitä mä teen. Tuossa. Valmis. Ja täällä on. Ne lähti karkuun. Tässä on ainakin yksi. Mä asuisin. Tyyppi lähtee karkuun. Oh my days. Ei, mä asuin siihen. Okei, mä vein sut taas. Tää on aivan surkeat. Oh! Silloin tää! Mikä? Katoppa. Oota, droppaa se maa. Toi. En mä kyllä edes tiedä mikä toi on. Toi hyvä haulikko. Toi on samanlaisessa nippu, jossa ammut aika kaukaa tyyppiä. Niinku tästä vaikka ammut, joka on tyyppi, joka on tossa. Tästä ammut siitä, se vetää päässä hirveesti. Joku kräkki vetää. Mä varmaan lopetan tän videon nyt. Moikka ja nähdään seuraavassa videossa. Moi.